sen mukaan, niin pääsee sitten jälkikäteen kurkkaamaan. Noin. Ja ruutuhan mulla onkin jo jaossa, eli oikein paljon tervetuloa. Tervetuloa takaisin kesälaitumilta, ketkä lomilla oli, ja hyvää alkavaa syyskautta meille kaikille. Ja yhteisön elokuun online-kokouksessa ollaan. Tuttuun tapaan meidät löytää Facebookista Spookfi-nimellä. Ja Meetupista löytyy kaikki tulevat kokoukset ja kaikki nämä tallenteet tuolta YouTube-kanavalta, josta tuosta vielä muikkari, että siellä kannattaa käydä laittamassa tilaukseen itselleen, niin saa sitä aina muistutuksen, kun sinne uusia videotallenteita tulee. Mun nimi on Jokisalon Katja ja tänään mä oon tässä emännöimässä ja Kotolan Jari, joka jo äänensä avasi, niin on meidän alustajana ja tänään puhutaan Viva Goalsista, eli uudesta Viva-työntekijäkokemusalustan moduulista. Vähän kurkataan, että mitä ihmettä sillä voi tehdä. Jari just tuossa kerkesi kertoa, että sitä on pyöritellyt tällä viime viikolla ja mäkin tein vähän samaa ja katsotaan, että onko muille tuttu ja löydetäänkö me yhdessä niitä puuttuvia palasia, mitä Jari ei vielä ole löytänyt tai minäkään. Mutta semmoista kurkataan tänään aika tiiviisti. Oliko niin, että puoleen asti vaan Jarilla aikaa olla mukana tässä. Voidaan jutella sitten vähän kesäkuulumisia sen jälkeen. Mutta tulemista tapahtumista niin Teamsvi, eli meidän sisaryhteisö, joka puhtaasti tuohon Teamsiin keskittyy, niin live, tai oikeastaan hybriditapaaminen Microsoft Suomella 23. päivä tulossa. Eli jos hingut päästä näkemään ihan oikeita ihmisiä oikeissa live tapaamisessa, niin sinne vaan mukaan. Kannattaa ilmoittautua ajoissa, kun siinä oli rajoitettu osallistujamäärä. Ja sitten meidän tämän Spookin yhteisön syyskuun miitissä Eetu Hämäläinen. Eetu taisikin olla mukana tässä. Joo, morjesta. Moi vaan. Eetu kertoo onnistuneesta muutoshallinnasta näiden modernien pilvityökalujen näkökulmasta, niin syyskuussa timanttista asiaa myös. Ja ihan viimeisenä juttuna tähän, että jos sulla on mielessä joku tosi kiinnostava aihe, mistä haluaisit kuulla tai puhuja, joka voisi tulla puhumaan tai itse haluaisit kertoa jostain meille muillekin, niin nykäse hihasta minua tai Jaria, niin laitetaan sitten tuonne loppusyksylle tapahtumaan puheenvuoroja. Ug, olen puhunut ja nyt jos herra Kotola on valmis, niin päästetään sut ääneen. Jo vain. Laitetaan tuosta toi näyttö jakoon. Tuolla taisi olla käsi pystyssä jollain. Mattilla oli äsken mun mielestä käsi ylhäällä tuolla. Joo, sen Teamspeakin niin on erillinen ilmoittautumislomake, kun pääsen tästä autotoimistosta kotitoimistolle, niin laitanpa tuonne chattiin linkki. Sinne vielä mahtuu noin 10 osallistujaa mukaan. Hyvä, hienoa. Noniin. Kiitos Matti. Sepäs on suosituksi tullut tilaisuus. Ja nyt sitten, koska minun pitää loikata tuossa 24 minuutin kuluttua tuonne IAMCP Finlandin hallituksen kokoukseen, niin juostaan muutama tällainen Viva Goals-asia tästä läpi. Alkuun pikkasen taustaa ja sitten mennään ihan liikkuvaan kuvaan. Eli hommas on kysymys nyt tällaisesta, ei aivan niin kuin tuoreesta asiasta. Tämä on jossain tuolla 80-luvulla ymmärtääkseni pohja luotu tällaisen kaverin kuin Andrew Grove toimesta. Lukekaa, perehtykää tämän henkilön historiaa, jos teillä on luppuaikaa. Kaveri on aika erikoisen tempun tehnyt. Toisen maailmansodan jälkeen, kun Unkarissa siirryttiin vahvasti sosialismiin, niin kaveri totesi, että nyt ei niin kuin hänen osalta tulevaisuus näytä kovin valoisalta. Ja loikkasi Itävallan kautta Yhdysvaltoihin aika lailla pennittömänä ja melko lailla kielitaidottomana, mutta lyhyessä ajassa nousi sitten mikropiirivalmistaja Intelin toimitusjohtajaksi ja siinä toimessaan hän sitten loi tämän kyseisen metodologian. Mulla taas jäi vaihteeksi tuo PowerPoint jumiin. Miksi aina käy tällä tavalla, kun mä oon esittämässä jotakin, että hommat lakkaa pelaamasta. Mä en saa nimittäin seuraavaa diaa tässä vaihdettua ja nyt mulla hävisi sitten hiiri. Nyt tuli hiiri näkyville. Kuuluuko mun puhe vielä sinne teille? Puhe kuuluu hyvin. Joo. Kuva ei liiku. Mutta näyttöjä kuulkaa ihan täysin jumiin.
Käynnistä uudelleen vaan tylysti PowerPointti. Se onkin sitten helpommin sanottu kuin tehty. Joo. Kiva hyytymisreaktio taas tapahtuu. Nyt ainakin liikku hiiri. Joo. Perkeleen tietokone, että olisi paljon helpompaa ilman näitä. Meinaatko, että helpompaa ilman tietokoneita? Meiltä hävisi Jari kokonaan. Kysynpä sillä aikaa, että onko joku lukenut tuota kirjaa. Mä pistän saman tien itselleni listalle, kun ei ole tullut tarkistettu. Toi Measure What Matters. Niin. Mulla on pari tuntia vielä kuuntelematta. Joo. Tosi hyviä esimerkkejä. Intelillä ja sitten muutamia niin kuin semmoisia kasvuyrityksiä. Niin kuin hyvillä tarinoilla niin kuin kerrottu ja esimerkkeillä niitä, että miten niin kuin rakennetaan niitä OKR:ia. Ihan suosittelen ainakin tähän mennessä. Ei ehkä voi pettää enää kahtena viimeisenä tuntina se kirja. Lähditkö lukemaan sitä tämän Viva Goalsin takia vai oliko muu kiinnostus? On siis joskus kuullut ja nyt niin kuin Viva Goalsin takia, että hei, tämä on jotenkin tuttu, että tämä on, ja löytyi se kirja, ja sitten vielä kollega suositteli kanssa, että kannattaa kyllä ihan noin niin kuin muutenkin, ei pelkästään Viva Goalsin takia lukasta. Minun käyttämästä kirjapalvelusta ei näemmä löydy kuin tiivistelmiä, ei ole alkuperäistä teosta. Joo. Audiblesta löytyy ainakin niin kuin oikeat. Minäkin löysin monesta kirjapalvelusta useita tiivistelmiä ja ajattelin, että en halua tiivistelmää, vaan haluan tiivistää itse ajatuksia. Oletko Matti nyt, kun olet äänessä, niin itse kolssia pyörittänyt vielä? Joo, pyörittelin ja onhan se ihan mielenkiintoinen ja monipuolinen, ja nyt saan kerran viikossa ilmoitukset sieltä, että sinulla on täyttämättä tämän viikon kiirisaltit ja ihan silleen mielenkiintoinen työkalu, mutta kyllähän se vaatii niin kuin organisaatiota paljon niin kuin, että miten se otetaan käyttöön, että työkalu ei kyllä tule ratkaisemaan tässä yhtään mitään. Tämä niin kuin ajattelumallia aika paljon sitten siihen suuntaan, että mutta joo, ihan niin kuin tavallaan järkeen käypää, mutta niin kuin tietysti kaikki mittaaminen. Ehkä tässä niin kuin hyvä, että se ajatus, että joko pääsit maaliin tai et päässyt maaliin, että ei ole harmaita alueita, niin se oli ehkä hyvä siinä. Ei ole semmoista, niin kuin, että jos sait puolet, pääsit puoleen väliin, niin oot jo ihan hyvä, vaan se on niin kuin mustavalkoisesti kyllä tai ei. Joo. Lykkäytyykö se sitten aina eteenpäin, se tavoitteen saavuttaminen, vaan että jos oli... No hei, päivää taas. Hei. Kuuluuko nytten niin? Hyvin kuuluu. Jees. Näkyykö mun kuvat? Kalvo näkyy, tämä aloituskalvo. Just. Hiirilikku. Pitäisi lukea Viva Goals, Objectives and Key Results. Kyllä. Selvä. Joo, eli mä jään tuohon Andrew Grovin, tutustukaa henkilöhistoriaan, tosi mielenkiintoinen. Homma lähti sitten ehkä saamaan enempi tuulta siipensä alle, kun John Dork kirjoitti tämän kirjansa Measure That Matters. En ole lukenut, mutta ilmeisesti kannattaisi tutustua. Se on Amazonissa melkoinen bestseller, näköjään tuo kirjakin olemassa. Ja
se, miksi Intel on Intel, Google on Google ja moni muu suuryritys on sellainen kuin ne on, niin osittain johtuu siitä, että ne ovat eläneet tämän OKR-mallin mukaisesti, asettaneet tavoitteita, määrittäneet niille ne avainmittarit, joita seurata sen suhteen, että saavutetaanko tavoitteita. Mä kuulin tuossa äsken, kun käynnistelin konetta ja liityin tähän kokoukseen, odotin, että näytönjako onnistuu, niin te puhuitte jostain, että työkalu ei ratkaise välttämättä mitään, eli organisaation muutosta tarvitaan kanssa. Ja se on ihan totta, että tämä väline antaa paljon, mutta ei se niin kuin käyttäjien puolesta yhtään mitään tee. Se tukee käyttäjiä näiden tavoitteiden asetannassa, mittareiden seurannassa. Nyt kun pohditaan tuota tavoitteellista toimintaa, sen erilaisia tasoja, niin periaatteessa me lähdetään liikkeelle siitä, että miksi olemme olemassa, ja sehän se on se monen organisaation missio. Ja sitä tarkentaa sitten se kuva tulevaisuudesta, että mihin tässä ollaan pyrkimässä, puhutaan visiosta, ja vision kautta sitten käytännössä hyvin pitkälti määräytyy tuo strategia, minkälaisia priorisoituja asioita siellä organisaatiossa sitten tehdään. Ja kun mennään sitten taas yksityiskohtaisemmalle tasolle, niin strategian toteutumiseksi tarvii asettaa tiettyjä tavoitteita, ja näillä key resulteilla mä suomensin sen vapaamuotoisesti avaintuloksiksi. En tiedä, onko goalsia vielä millään tavalla lokalisoitu Suomeen, mutta key results, nopea suomennos on avaintulokset, ovat puolestaan sitten niitä mittareita, joiden kautta me voidaan nähdä, että ollaanko me päästy niihin tavoitteisiin, onko mahdollista se strategian mukainen toiminta sitten saada aikaiseksi. Ja nyt kun puhutaan näistä tavoitteiden tyypeistä, niin meillä on oikeastaan tämän OKR-mallin mukaisesti kaksi erityyppistä tavoitetta. On niin kuin tällaiset operatiivisen toiminnan mukaiset tavoitteet ja sitten on tällaiset haasteet ja kehitykseen tähtävät tavoitteet. Operatiivinen toiminta käytännössä business as usual, ja idea on se, että nuo tavoitteet pyritään saavuttamaan. No toki on paljon sellaisia reunatekijöitä, jotka ehkä aiheuttaa sen, ettei niihin ikinä päästä sitten, tai siis joka kerta ei päästä. Tavoitteen kynnys on saatettu asettaa niin korkeaksi, että se ei ylity, ja kysymys on tällaisesta aika niin kuin arjen tekemisestä, mutta sitten meillä on näitä toisen tyyppisiä haasteita, jossa saatetaan ottaa niin kuin aika huimapäisiäkin riskejä, asettaa se maalitolppa hiton kauas tietäen, että se ei välttämättä ikinä tule täysin onnistumaan sen tavoitteen saavuttaminen, mutta siihen pyrittäessä onnistumisessa kyllä sitten tietysti se palkitsevuus on hienoa ja sitten on mahdollisuus oppia niistä haasteista, että miten meidän pitää kenties strategiaa muuttaa, strategiaa parantaa, strategiaa täydentää, muuten kenties tarkentaa. Ja tässä on oikeastaan selitys sille, että miksi tätä goalsia ja siellä olevia tavoitteita ei tulisi käyttää palkitsemisessa, ei tiimien eikä myöskään sitten työntekijöiden palkitsemisessa, koska ne haasteet ei ole välttämättä, tai nämä siis tavoitteet, joita mittaroidaan, niin ne ei ole välttämättä sitten ollenkaan niin kuin palkitsemiskelpoisia, koska voidaan jo ihan siinä sen tavoitteen asetannassa ottaa niin huikea pyrkimys, että tiedetään jo lähtökohtaisesti, että emme sitä saavuteta, mutta yritetään. Goalsissa, kun me katsellaan noita tavoitteita, niin se menee ihan organisaatiomallin mukaisesti, eli siellä on ne koko organisaatiota koskevat tavoitteet, erilaisia työryhmiä koskevat tavoitteet ja sitten työntekijäkohtaiset tavoitteet kanssa. Aikajana, jolle näitä tavoitteita ja niihin liittyviä avainmittareita sitten asetetaan, on vuosikohtaiset ja sitten vuosineljänneksen tavoitteet. Ja suoraan tuo Viva Goals tukee nimenomaan näitä aikaperiodeja. Muiden aikajaksotusten kanssa voi joutua pikkasen enemmän sitten jumppaamaan. Enkä nyt näe mitenkään järkeväksi, että lähdetään mitään tällaisia viisivuotissuunnitelmia tuolla edes Goalsilla tavoittelemaankaan. Sitten jos Viva Goalsin rakenteita tässä vielä pikkasen ihmetellään, niin käytännössä tämä perustuu hyvin pitkälle niiden objektiivien ja niihin liittyvien key resulttien määrittelyyn. Mutta jos on jostain kompleksimmasta tavoitteesta kysymys, niin ne key resultitkin saattaa olla aika
ylätason käsitteitä, joten on mahdollista luoda tällaisia child key resultteja kanssa. Ja täällä meillä on sitten mahdollisuus myöskin luoda projekteja, jotka ei liity nyt linkitty millään tavalla mihinkään Microsoft Projectin projekteihin eikä Plannerin tehtäviin, Plannerin planeihin, vaan nämä on ihan itsenäisiä tämän Goalsin kautta hallittavia projekteja, joihin saattaa liittyä sitten tehtäviä. Tehtäviä, jotka eivät nekään sitten kytkeydy mihinkään Plannerin tehtäviin tai käyttäjän to-do-tehtäviin. Ja Goalsissa huomatkaa, siellä puhutaan organisaatiosta ja siellä puhutaan tiimeistä. Ja yksi, mikä saattaa olla se hassu juttu, niin näitä organisaatioita on useita. Ja mä tuun nyt jatkossa puhumaan aina goals-organisaatiosta, ettei me kenelläkään niin kuin yritys tai se instituutio, missä työskentelette, niin sekaisin. Siis yhdessä Tenantissa, jossa goals on käytössä, voi olla monta tällaista goals-organisaatiota. Onko ne sitten konserniyhtiötä, onko ne jotain tulosyksiköitä, liiketoimintayhtiö tai niin kuin konserniyhtiötä, mitä ne mahtaa olla, niin se on sitten taas jokaisen organisaation asia, että miten ne goals-organisaatiot määritellään. Ja noiden tehtävien suorittamiseksi voidaan sitten kuhunkin organisaation perustaa tosiaan näitä goalsin tiimejä, ja nämä eivät millään tavalla näy Teams-tiimeinä. Toki me voidaan tehdä vastaavan nimiset Teams-tiimit ja laittaa sinne samat jäsenet ja muodostaa tällainen yksi yhteen struktuuri goalsin ja sitten Teamsin tiimien suhteen. Mutta mennään tuohon käyttöönottoon saman tien, kun aika loppuu kesken. Me voidaan aloittaa Teamsin kautta lisäämällä tuo Viva Goals-appi. Ja moni on tätä kokeillut ja sitten ihmettellyt, kun sinne tulee sellainen kaveri niin kuin kysymysmerkin kanssa, että nyt ei kaikki mennyt ihan oikein, että pitäisikö sun kuitenkin päivittää tämä sivu tai sitten mennä selaimeen. Eli käytännössä se ihan se alkupaukku, kannattaa ehkä sitten tehdä kuitenkin tuolta selaimen kautta osoitteesta goals.microsoft.com. Toki, jos te lisäätte sen Viva Goals-appin, niin sieltä appista pääsee sitten suoraan selaimeen ja selaimessa tähän mainittuun osoitteeseen, josta sitten tämä Viva Goals-organisaatio perustetaan. No tässä on nyt toiminnot, että mitä tapahtuu, kun me lähdetään Teamsin kautta liikkeelle. Tuolta kolmesta pisteestä lähdetään lisäämään sovellusta, etsitään Goalsia, Viva Goals löytyy tuloksista, valitaan sitten se. Ja tämän jälkeen voidaan katsella tuollainen kiva informatiivinen video, lukea käyttöoikeuksiin liittyviä asioita, kenties jotain muuta, mutta loppukädessä me kuitenkin sitten käydään klikkaamassa tuota add-painiketta. Toki kannattaa huomata, että tuolta voi kopioida tämän sovelluksen linkin ja lähettää sen sitten niille työkaverille, jotka ei kenties osaa Teamsissa niitä appien lisäämisiä sitten tehdä, niin liittymislinkillä tai niin kuin sovelluslinkillä pääsevät suoraan tähän oikeaan sovellukseen. No sitten, tässä on se kaveri, mistä äsken mä puhuin, ei se ollut kysymysmerkki, vaan huutomerkki, ja me käytännössä tosiaan ensimmäisenä käyttäjänä tuumme sitten loikkaamaan sinne selaimen puolelle, jossa sitten hommat lähtee liikkeelle siitä, että luodaan se Viva Goals-organisaatio. Ja organisaatiolle nimi, kuvausteksti, joka ei ole mitenkään välttämätön, ja sitten tulee aika tärkeä valinta, että ketkä pääsee nyt sitten tähän kyseiseen Goals-organisaatioon liittymään. Onko kuka tahansa Tenantin käyttäjä vai tietyt seuraavassa vaiheessa myöhemmin nimettävät käyttäjät? Tätä voi myöhemmin sitten muuttaa Goals-organisaatiokohtaisesti. Ja tuosta painikkeesta napsauttaan se organisaatio, luodaan siinä hetken aikaa kestää. Ja nyt tässä yhteydessä päästäisiin lisäämään sitten jäseniä tähän Goals-organisaatioon, tai sitten me tehdään se homma myöhemmin, sen sijaan kopioidaankin tuosta linkkileikepöydälle, joka sitten välitetään niille henkilöille, jotka me tullaan myöhemmin kutsumaan. Toki, jos me tähän suoraan laitetaan henkilöitä taikka ryhmiä, niin me voidaan tässä yhteydessä sitten määrittää tuolla rastitettavalla ruudulla, että lähteekö näille kyseisille käyttäjille saman tien sitten kutsulinkki, jonka kautta liittyminen tähän Goals-organisaatioon sitten kätevästi käy. Me voidaan toki ohittaa tosiaan koko tämä jäsenten lisäämishomma ja myöhemmin sitten sen linkin lähettämisen myötä ne kutsutut lisäsoudut käyttäjät tänne mukaan pyydetään. Kannattaa huomata, että tässä voi hyödyntää tosiaan ryhmiä tässä käyttäjien lisäämisessä, jotka voivat olla sitten Azure AD Security Groupeja tai sitten Microsoft 365 Groupeja kanssa. Molemmat on tuettuja.
No, tältä se sitten näyttää, kun se ensimmäinen käyttäjä on päässyt sinne Viva Goalsiin. Vasen reuna on täynnä tärkeitä erinäköisiä linkkejä, jotka on selosteltu tuossa. Sitten tuosta yläreunasta pystytään välilehtien kautta vaihtelemaan näiden tavoitteiden ja mittareiden osalla, projektien puolelle erilaisia dashboardeja, eli näkymiä käyttämään, ja tuon Activityn kautta seuraamaan, että mitä nyt on viime aikoina tapahtunut. Aikajaksoa, jota tarkastelemme, onko se annual vai quartal, sitä me voidaan vaihtaa sitten tuolta ylhäältä tuon kyseisen säätimen kautta. Ja hommat tyypillisesti lähtee sitten liikkeelle siitä, että tuosta lähdetään lisäämään niitä tavoitteita. Mutta ennen sitä, niin katsotaan vielä tuosta käyttäjän lisäämisestä. Kun käyttäjä on Teamsissa ja ottanut tuon Teams-appin Goalsille käyttöön, niin hänelle tulee tällainen aika tavanomainen käyttövaltuuksien määrittelyikkuna, mikä on tullut muissakin yhteyksissä kuin jotain Teams-sovelluksia lisätty käyttöön, sovelluksia, jotka edellyttää nyt sitten pääsyä siihen käyttäjäidentiteettiin tai joihinkin muihin tässä listattuihin tietoihin. Ja tosiaan, niin kun käyttäjä tämän ehdon tästä hyväksyy, niin sen jälkeen hän sitten pääsee sinne Goalsiin. Tuossa on itse asiassa vähän toinen juttu. Katsokaa, voi olla semmoinen tilanne, että me on tilattu siltä O365 tenantin ylläpitäjältä administraattorilta lisenssit tietyille nimetyille käyttäjille, jotka maksaa muistaakseen 5,10 € per käyttäjä per kuukausi, ja sitten vuosisopparilla se oli muistaakseen likipitään 62 € per käyttäjä vuositasolla. Me on saatettu lisätä tosiaan niin Jantterille toi lisenssi, mutta häntä ei ole yhdistetty yhteenkään näistä Goals-organisaatioista. Ja nyt kun käyttäjä sitten on onnistuneesti saanut lisättyä tämän appin, siellä tulee muuten hei bottikin, tuon Viva Goalsin kanssa se juttelee, teidän kanssa se muistuttelee erinäköisistä asioista. Siinä on pikkasen suppea sanavarasto, mitä mä oon huomannut, mutta se esimerkiksi antaa tiettyjä notifikaatioita siitä, että niitä key resultteja pitää käydä päivittämässä aika ajoin. Sen se tekee aika hanakasti, huomasin. Niin. Nyt tämä käyttäjä ei kuulu mihinkään organisaatioon. Sillä tulee tämmöinen sivu, joka nähtiin jo tuossa aikaisemminkin. Sitten se aikansa refreshiin hakattuaan toteaa, että ei tämä homma etene tästä yhtään mihinkään. Ja meni ja napsauttaa, että aukaistaan sitten selaimen puolelle. Ja nyt pam! Nyt käy sitten tämmöinen tilanne, että se näkee tällaisen organisaation, joka on olemassa, jos se on nimetty jotenkin oudosti, ei yhteneväisesti minkä firman nimen tai konserniyhtiön tai tulosyksikön nimen mukaisesti, niin saattaa todeta, että eihän nyt varmaan tonne uskalla mennä, ja se saattaa kulkaa roiskasta pystyyn sitten tuosta omatoimisesti uuden tällaisen Goals-organisaation. Mä oon tuossa viime viikon hinkkaamisen jälkeen tullut sellaiseen johtopäätökseen, että kannattaa ottaa tällainen käytäntö, että perehdytetään etukäteen ne käyttäjät, mistä Goalsissa on kysymys, ennen kuin heitä päästetään tänne sisään. Sitten luodaan ne tarvittavat Goals-organisaatiot ja sitten määritellään niihin ne käyttäjät, ja vasta tämän jälkeen annetaan näille nimetyille käyttäjille lisenssit, niin sitten ei pääse syntyä tällaista tilannetta, että käyttäjä joutuisi tämmöiseen hiukkasen epämääräiseen ikkunaan, että mistä nyt jotain organisaatiota lähdettäisiin pystyttämään tai jotain olemassa olevaa siihen liittymään. Näin, eli työjärjestys, joku pystyttää Goalsin, tekee organisaatiot, asettaa käyttäjät, ja sitten sen jälkeen joku määrittää käyttäjille lisenssit, niin ei pääse mitään hassua juttua tapahtumaan. Muita tällaisia huomioarvoisia asioita, niin tuolla on aika fiksuja pikaoppaita. Tuossa tuo luku kertoo, että kuinka monta niistä on vielä lukematta, 2 on tullut katsotuksi, ja täällä on sitten vielä 4 on jäänyt katsomatta. Nuo kun läpikään, niin pääsee aika hyvin perille siitä, että mistä tässä hommassa on kysymys ja kuinka tätä pitäisi käyttää. Administraattorille on sitten ihan tykkänään oma käyttöliittymänsä täällä. Sieltä käsin pääsee hallinnoimaan Goals-organisaatiokohtaisia asetuksia, käyttäjiä, niitä Goals-tiimejä, aikajaksoja, erinäköisiä ilmoituksia, integraatioita taustajärjestelmiin. Miksi me tämmöisiä tarvitaan? No siksi, että me halutaan esimerkiksi niiden key resulttien päivittyminen tapahtuu sillä tavalla, että
kun jossakin esimerkiksi Jirassa tai Azure DevOpsissa tai GitHubissa tapahtuu joku päivitys, niin se päivitys valuu sitten siihen mittariin, jota jonkun tavoitteen saamiseksi täällä Goalsissa seurataan. Sitten tulee vielä tuon OKR-mallin konfiguraatio, miltä se oikein näyttää. Eli tässä on erilaiset jäsentelytasot säädettävissä, ja sitten tulee vielä noiden OKR:ien ja niihin liittyvien projektien hallinta tuon viimeisen välilehden kautta. Tuommoisia asioita tosiaankin täältä admin käyttöliittymästä. Ja sitten hei, tosiaan se ympäristö, missä on monta tästä goals-organisaatiota, niin se organisaation vaihto tapahtuu tuolta ylhäältä pudotusvalikon kautta. Ja niin kuin äsken sanoin, niin tämä admin käyttöliittymä täällä, niin tämä on sitten aina goals-organisaatiokohtaisten asetusten hallintaan. Mä en ole vielä löytänyt mitään tällaista niin kuin Uber management-paikkaa, tällaista niin kuin Goals Admin Centeriä. Ehkä sellainen on, tai sitten se on vasta tuloillaan, mutta kyllä mä luulisin, että Tenantissa nyt jollakin tai joillakin adminilla pitäisi olla sitten se ihan se ylimmän tason tekninen hallintaoikeus. Jos joku on sen löytänyt, niin laittaa tuonne chattiin sitten kyseisen kohteen osoitteen. Microsoft Learnissa on valmis opiskeluohjelma, itse opiskeluohjelma tälle Goalsille. Eli aika lailla samaan aikaan, kun Goals tuli saataville, niin myöskin tämä learning-paketti oli käyttöön otettavissa ja käytettävissä, eli tuohon kannattaa sitten tutustua kanssa. Ja nyt minulla on tässä ihan pieni hetki aikaa näyttää vielä liikkuvaa kuvaa. Pannaan tuosta tuo PowerPoint-esitys sulki, ja otottakaa pas, mä käyn aukaisemassa tuossa selaimen, ja mä vaihdan sellaiseen identiteettiin, jolla on tuo Goals käytössä tuossa noin, pikkuinen hetki, eli mennään nyt sitten vaikka ihan office.com-sivun kautta eteenpäin. Noin, nyt ollaan täällä Goalies-nimisessä organisaatiossa, loikataan tuonne Teams-käyttöliittymään ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä, siellä on Viva Goals. Se näkyy tosiaan tuonne vasempaan reunaan kiinnitettävissä olevana sovelluksena, ja kun tähän Goals-appiin tulee, niin käyttäjä näkee ensimmäisenä ne omat tavoitteet ja niihin liittyvät mittarit. Hän voi tarkastella niitä organisaatiotasoisia tavoitteita ja mittareita ja sitten jutella tarvittaessa vaikka sen chattibotin kanssa, joka myöskin on täältä chattien kautta löydettävissä. Mennään takaisin tuonne tavoitteisiin. Sitä äskeistä porrastettua diagrammia, jos palautellaan mieleen, niin sama näkyy nyt täällä. Eli tuossa on ne tavoitteet ja avainmittarit. Kun me katsotaan tarkemmin, niin mulla on pelkästään yksi tällainen OKR täällä olemassa, eli pitäisi päästä sinuiksi tämän Viva Goalsin kanssa. Tämä on tavoite, ja tavoitteen toteutumista mittaroidaan sitten sillä tavalla, että on luotu ohjeet ja julkaistu ne käyttäjien käytettäväksi. Käyttäjän webinaarit on pidetty ja sitten myöskin käyttäjien kanssa tässä QA-sessiot on pidetty. Nyt jos me halutaan tähän kyseiseen tavoitteeseen lisätä vielä joku muu tällainen key result-mittari, niin me mennään tuonne oikeaan reunaan ja sieltä sitten voidaan lisätä tämä key resultti, tai sitten jos tosiaan se tavoite on tällainen maailmoja syleilevä yleisen tason tavoite, niin siinä tapauksessa me voidaan ottaa vähän joku konkreettisempi tavoite tuon Add Child Objectivein kautta. Ja tosiaankin tämän kyseisen tavoitteen saavuttamiseksi voidaan perustaa niitä projekteja, ja tuolla on itse asiassa yksi projekti jo olemassakin, tällainen onboarding-projekti, mennään katselemaan vähäksi aikaa sitä. Projekti on kauheassa riskissä, kun pitäisi olla tämän kolmannen neljänneksen mennessä homma valmis, mutta mitään ei ole vielä tehty, ja tähän on tosiaan määritelty kolme tehtävää, jotka tähän projektiin sitten liittyy. Ja näitä tehtäviä voi tarvittaessa tuota kautta käydä lisäämässä. Tehtävällä on nimi, vastuuhenkilö, määräpäivä, siinä on oikeastaan niin kuin kaikki ominaisuudet, mitä tällä tehtävällä on olemassa, ja sitten sillä tehtävällä on kaksi tilaa, aloittamatta ja valmis. Ja nyt jos mä merkkaan tuosta, että nämä on nyt sitten nämä ohjeet valmiina, ja suljetaan sitten loppujen lopuksi täältä tämä paneeli pois, niin tuolla pitäisi nyt olla 33% tästä projektista valmiina, eli tuommoinen asia on nyt sitten järjestyksessä.
Näitä yksittäisiä mittareita me voidaan tosiaan säätää manuaalisesti. Me voidaan sitä tilaa, onko se tavoitteesta jäljessä, onko tässä todellakin riski olemassa, ollaanko me ihan niin kuin uralla, trackillä, aloittamatta vai jäljessä, niin anteeksi, jäljessä oli se valittu, meillä on nämä neljä eri optiota on niin kuin tällaiselle statusindikaatiolle sitten tässä olemassa. Nyt kannattaa huomata semmoinen juttu, että ei välttämättä tarvitse tälleen manuaalisesti päivittää näitä tietoja, vaan me voidaan myöskin mittaria asetettaessa, tai kun se on asetettu, niin jälkeenpäin editoinnin kautta mennä muuttamaan, ja voidaan sitten valikoida tosiaan, että tuo tieto saapuu jostain muustakin lähteestä. Siellä on Azure DevOps valittavissa, siellä on Excel Online valittavissa, GitHub, ja taisi olla jotain muutakin valittavissa. Eli täällä on lukuisia erilaisia tällaisia maailmalla yleisesti käytössä olevia palveluita, mutta tähän kyseiseen Goalies-organisaatioon, tähän oli sallittu nyt sitten vain muutamia lähteitä. Toisin sanoen, administraattori siellä Goalies-organisaatiossa valitsee, että mitkä ulkoiset palvelut voivat toimia tällaisena integroitavina tietolähteinä tällaisen mittariarvon päivittämiselle. Se on ihan tosiaan aina organisaatiokohtainen juttu. Lyhyesti, jos kurkistetaan tuolta tuon selainkäyttöliittymän kautta, niin huomataan, että no täällähän onkin itse asiassa paljon enemmän säädettävää. Jotenkin musta tuntuu, että kun tätä Goalsia lähdetään ihan vakavahenkisesti käyttämään jonkun organisaation toiminnassa, niin Goals-käyttäjät tulee aika paljon tekee tästä niin kuin vähintään viikkotason operointia tämän selainkäyttöliittymän kautta, ja sitten täältä Teams-käyttöliittymästä he käyvät ehkä vaan niin kuin tsekkaamassa päivittäin, että mikä se tilanne olikaan, miten nuo mittarit on kehittyneet, miten tähän tavoitteeseen pyrkiminen oikein edistyy. Mutta sitten tosiaan, kun on niitä viikkopalavereita tai muita tällaisia seurantapalavereita, missä käydään sitä organisaation yksikön tai one-to-one-toimintaa läpi, niin nämä on sitten niitä paikkoja, mitä me tullaan täältä tämän selainkäyttöliittymän kautta hallinnoimaan. Nyt mä menen pikkasen yli ajalle, ja mun pitäisi loikata sinne IAMCP-hallituskokoukseen, mutta mä voisin ottaa tähän yhden tai kaksi kysymystä vielä äkkiseltään, niin jos kella on näkemästään, kuulemastaan nyt kysymyksiä, niin käsi ylös, annetaan puheenvuorot pyyntöjärjestyksessä. Sori, että mulla tosiaan tuo kone heitti tässä kuperkeikat esityksen alussa, se meni bootin kautta sitten tämä esitys uusiksi. Mulla jäi nyt liikkuvasta kuvasta aika paljon näyttämättä, mutta ihan tuollainen pikainen peukkugalluppi. Kenen mielestä Goals vaikuttaa sellaiselta, että aikoo tähän lähitulevaisuudessa tutustua? Saa peukku nostaa ylös nytte. Eikö mikä tämä on tämä kädennosto? Unohtuu Teamsin käyttökin loma-aikana, oli niin hito hyvä loma. Eli kättä ylös. Se on ainakin muutama henkilö nostaa kättä. Joo. Jos ei muita kysymyksiä tule, niin sano Jari vielä nopeasti, että mitä sä näet tässä niin kuin parhaina, hyvinä puolina ja riskeinä? Eli kenelle ja miksi ehdottomasti, ja mikä sitten on vielä semmoinen blokkeri? Blokkeri on velttous ja holtiton työskentely. Ouch. Ihan aidosti. Jos joo, ihmiset ei sitoudu siihen, että meillä onkin nyt tällainen to-do-ta ja planneria järeämpi työkalu käytössä, jonka mittareita on tarkoitus seurata ja päivittää niissä tilanteissa, kun ei itsestään mistään toisesta tietolähteestä tulevien muutosten kautta päivity. Jos ei ole valmiita seuraamaan niitä mittareita, päivittää niitä, niin ei tästä hommasta tule mitään. Ja sitten tämä edellyttää myöskin sitä, että johto, no jossakin suuryrityksessä välttämättä ei ehkä ihan se ylijohto, joka välttämättä siinä tietokoneen ääressä niin kauhean paljon ehdi aikansa kuluttamaankaan, niin ei niin ehkä tarvittaisi olla, mutta kuitenkin niin kuin mä sanoisin, että, tai no konditionaalit pois, mä sanon, että tulosyksiköiden johtajien pitää olla sitoutuneita tähän, että asettavat tätä kautta niitä vuositason tavoitteita sille Goalies-organisaatiolle,
ja sitten työryhmien esimiehet yhdessä työntekijöiden kanssa asettaa niitä työntekijäkohtaisia tavoitteita. Ja kun organisaatio on valmis tällaiseen määrämuotoiseen työskentelyyn tavoitteiden asetannassa ja mittareiden seurannassa ja on valmiita maksaa 60 per käyttäjä vuodessa tämän työkalun käytöstä, niin silloin tässä on kyllä niin kuin menestymisen mahdollisuudet aivan ilmiselvät. Google ei olisi Google, Netflix ei olisi Netflix, Intel ei olisi Intel, jolle ne olisi asettaneet itselleen tällaisia liiketoiminnallisia tavoitteita ja osittain jopa tällaisia hullunkurisia, absurdiltakin vaikuttavia, haasteellisia tavoitteita, määrittäneet niille mittareita, miten niihin päästään ja toimineet sitten systemaattisesti sen mukaan. Matti, ole hyvä. Joo, toi. Just toi, että sitten kun ne otetaan käyttöön, niin näitä pitää myös käyttää ja kaikkien niin kuin sitoutua, että muutenhan tästä ei ole mitään hyötyä. Joo, se on ihan totta näin. Ja mitä tuolta netin foorumeilta lueskelin tuossa viime viikolla ja mihin päätelmään itsekin tuli, niin tästä ei kyllä tule niin kuin, meinasin sanoa, että tästä ei tule hevon helvettiäkään, mutta en nyt kiroile. Tästä ei tule kyllä yhtään mitään, jollei tällä kyseisellä työkalulla ole product owneria siellä organisaatiossa, tuoteomistaja siellä organisaatiossa, joka myöskin niin kuin seuraa, että miten tätä käytetään ja edistää tätä käyttöä sillä työryhmissä ja viime kädessä sitten koko organisaatiotasolla. Eli kyllä jos tätä käyttöönottoa tälle pohditaan siellä talossa, niin olkaa valmiita sitten nominoimaan, nimittämään sieltä se yksi jantteri, joka sitten toimii tässä viskaalina ja kehittäjänä ja promoottorina ja omistajana tällä hommalla. Mutta hei, se John Doerr-kirja kyllä kannattaa lukea tai kuunnella. Siinä on aika hyvä, että just Intel, Google. Siinä oli pari muutakin yritystä, jotka on niinku ihan esimerkkejä, että miten heille on noin OKR esimerkiksi muodostettu. Just, joo. Joo, ja tosiaan niin yksi mikä varmasti niin tästä tulee herkästi meneen pieleen, niin niistä mittareista tehdään liian hähmäsiä. Eli mittari, joka asetetaan kun tavoitteen saamiseen, se pitää olla ihan konkreettinen, selkeä. Siinä pitää olla ihan niin kuin määrälliset ja laadulliset termit asetettu siinä mittarissa, jotta käyttäjä, työntekijä sitten ymmärtää, että mitä se mittari tarkoittaa. Että tossakin mulla oli äsken niitä user-webinaareja ja muita mittareita täällä, niin täällä voisi olla sitten tosiaankin ihan kerrottu, että kuinka monta käyttäjäwebinaaria pidetään, kuinka monta kyselysessiota pidetään, ja sitten se on hyvin helppo mittaroida, että no niin, meillä oli 6 aikataulutettua Q&A-sessiota, 6 on pidetty, niin silloin tässä voidaan vetää kahva tuonne oikeaan reunaan. Tämä on tehty, mittarin mukainen homma on toteutettu, ja se tukee tämän kyseisen tavoitteen saavuttamista. Joo. Yes. Hei, jatkakaa te melkein tarttumassa, että hei, noita ei voi mitata, kun noissa ei ole mitään arvoja, että no ihan tuommoisia hähmäsiä, menisin just sanoa, mutta kehit itse paikkaamaan. Selkeät tavoitteet pitää asettaa niin, että käyttäjä ymmärtää ja että ne on niin kuin mittaroitavissa olevia abstraktien asioiden mittaaminen. No te tiedätte, miten hankalaa se on. Mutta hei, nyt mä menen sen IAMCP-hallitukseen, niin Vitreffa sanoi ruottalainen ja jatkakaa te täällä hyvät keskustelut. Kiitos Jari. Kiitoksia. Chup. Tämä oli kyllä tosi hyvä kurkkaisu tähän palveluun, varmaan monelle ihan uusi. Tuliko jotain kysymyksiä, keskusteluja ja kommentteja? Onko jollakin organisaatiossa käytössä joku tuommoinen OKR-mallin mukainen tavoiteasetanta jollain toisella alustalla tai tekniikalla tehtynä? Tai ylipäänsä asetettu tavoitteita ja jotenkin niitä kommunikoitu? Mä pistän hetkeksi tuohon vielä oman ruudun jakoon tuosta ihan dashboardista, että miltä se näyttää kanssa. Kun tuosta riskeistä kun puhuttiin ja siitä, että mikä nyt on se käyttöönoton este, niin on tietysti se, että ei kuulu valmiina mihinkään lisenssipakettiin. Niin kuin tuossa
Mari linkkasi tuon hinnoittelun, niin tosiaan joko pitää ostaa se suitepaketti tai sitten erikseen maksaa jokaisesta käyttäjästä. 2 kuukauden ilmainen trialhan siellä on, että jos haluaa lähteä pilotoimaan, niin sen voi sieltä aktivoida ja koe pyöritellä, että miltä se tuntuisi omassa käytössä. Mutta mä oon samaa mieltä voimakkaasti, että eihän tällä työkalulla tee yhtään mitään, jos ei ensin pysty määrittämään niitä selkeitä kommunikoitavia, mitattavia tavoitteita. Se, mistä mä itse tykkään, niin on se, että nyt kun tämä tuli, milloinkas tuli viime viikolla julkisesti saataville, niin täällä on heti jo tällä hetkellä joku yli 20 valmista integraatiota. Eli suuri osa semmoisista, niin kuin, mitä nyt kuvitella voisi, niin löytyy jo heti. Eli esimerkiksi Excelissä aika monella taitaa pyöriä edelleen monenlaista liiketoiminnan tuloksellisuutta mittaavaa dataa, niin se, että sen saa helposti integroitua noihin, että voi seurata vaikka jotain myyntikäppyrää tai mitä sitten haluaakaan seurata, niin suoraan niin, että ei tarvitse erikseen päivitellä arvoja Excel-taulukosta tänne, vaan sen saa integroitua. Ja meillä Sulavalla esimerkiksi on tuo Zendesk käytössä myöskin jatkuvissa palveluissa asiakastukitikettejä ja muun määrä, niin toi on myös kiva, että se löytyy sieltä valmiina integraationa. Hei. Joo, ja siellä on malleja niihin, jos luo niitä OKR, niin siellä on nyt niinku valmiita templeittejä, että voi niinku luoda semmoisia esimerkkejä, joista voi ehkä sitten oppia, että mitä ne voisi olla. Joo. Ja sitten vielä, että täältä aloitusoppaasta löytyy Microsoftilta tosi hyvät materiaalit ihan siis tämmöisen niinku goals-projektin vetämiseen. Eli siihen, että miten me nyt otetaan meidän organisaatiossa käyttöön tämä palvelu ja millaisia rooleja esimerkiksi sinne tarvitaan, niin kuin Jari tuossa sanoi, että pitää olla omistaja ja pitää olla ihminen, joka oikeasti draivaa tätä käyttöä, niin siihen löytyy hyvä materiaali Microsoftilta. Sanokaahan, jos tulee mitä tahansa mieleen, kysymyksiä, kommentteja tuohon liittyen. Kiitos Matti, kun mainostit Teams-ilmoittautumista. Siellä sitten. Joo, siinä tosiaan paikan päälle tarvitaan ilmoittautuminen ja tosiaan ollaan siis Microsoftilla, niin siellä on 25 paikkaa, mutta hybridinä jollakin Surface-välineellä pääsee myös linjoja myöten mukaan tapaamaan, että pidetään myös hybridimahdollisuus siinä, eli jos ei ehdi paikan päälle, niin kuitenkin pystyy osallistumaan. Joo. All right. Syyskuussa sitten tässä miitissä, eli syyskuun 5. päivä, niin puhutaan muutoshallinnasta. Ja siihen asti ollaan yhteyksissä tuolta meidän Facebook-ryhmän kautta. Ja toivottavasti osa tavataan tuolla Microsoft-talolla sitten parin viikon päästä. Oikein paljon kiitoksia tästä ja hyvää elokuuta. Palataan. Kiitos samoin. Moi moi. Moi moi.